Tervetuloa takaisin mun pariin. Ensinnäkin kiitokset kaikista positiivista kommenteista, joita nuo ensimmäiset videot sai. Niitä on ollut kiva tehdä ja kiva huomata, että joku tykkää katsoakin niitä. Toiseksi munkin mielestä tää lätsä on tosi siisti, siitä tuli palautetta. Tämän päivän video on kaikille niille, jotka on aina ajatellut, että valokuvaus voisi olla ihan hauskaa, siistiä, kiva osata, mielenkiintoista, mutta en mä osaa, en pysty oppimaan, liian monimutkaista, liian vaikeeta, diipadabadaa. Eli valokuvauksen perusteet helposti, suomeksi, kivaa. Lähdetään siihen perusteista. Valokuvauksen perusidea on se, että joku laite tallentaa valon myöhemmin tarkkailtavaan muotoon. Eli ennen vanhaan filmin kautta kamerassa oli linssi, sen läpi meni valoa, se tallentui filmille, sitten kemiallisen prosessin kautta se saatiin vaikka paperille se kuva. Nykyään digiaikana filmi on korvattu kennolla, eli valo tulee kennolle, siitä kameran prosessori muuttaa sen valoinformaation pakattuun muotoon muistikortille ja sitten me voidaan tietokoneelta tai puhelimesta tai kameran näytöltä katsella niitä kuvia jälkeenpäin. Eli homma on pikkusen muuttunut, mutta perusperiaatteet on pysynyt ihan samana. Eli valokuvauksen tarvitaan valoa ja nyt sinne kennolle pitää saada se valo. Eli käydään se, että kuinka kauan sitä valoa tulee sinne kennolle, kuinka isosta aukosta se valo tulee ja sitten vielä, että kuinka herkkä sille valolle se kenno on. Eli puhutaan sulinajasta, aukon koosta ja iso herkkyydestä tai iso arvosta. Kamerassa on etsin, eli tää mistä katsotte, kun otatte kuvaa, että tiedätte, että mitä siihen kuvaan tulee. No sit siinä on se linssi ja linssin alla on peili, joka ohjaa valon sieltä linssiltä sinne etsimelle, tänne. Sitten kun painetaan laukasjaa, niin se peili menee pois tieltä ja altistaa sen kennon valolle. Sinne pääsee valo sinne kennolle ja sitten kun se on tarpeeksi kauan valottanut, halutaan aikaa valottanut sitä kennoa, niin sitten se menee takaisin ja sitten on kuva otettu. Aloitetaan tästä sulinajasta, eli kuinka kauan sitä valoa pääsee sinne kennolle. Katsotaan kohta, että miten se vaikuttaa siihen itse kuvaan se sulinaika, mutta eka käydään vähän läpi, että miten sitä säädetään. Eli kameroissa sulinaika on merkattu sekunnin osina, eli vaikka 1/30 on 1 sekunnin 30 osa tai 30 osa sekuntia, tai miten nyt haluatko sen sanoa. Eli sekunnin osina, tai sitten jos sinne tulee semmosia pilkkuja, niin sitten ne on kokonaisia sekunteja, niin kuin mansasta tai matikasta muistatte, niin on aste ja sitten on minuutti ja sitten on sekuntia, ja niihin tulee ne pilkut sinne, että jos on 1 sekunti, niin siellä on 2 pilkkua ja 1 minuutti, niin siellä on 1 pilkku ja 1 aste on 1 pallo. Ja muistatte varmasti yläkoulun maantiedon tunnilta. Eli joko sekunnin osia tai kokonaisia sekunteja. Kanoneissa valitsette sieltä säätörullasta, modin vaihtorullasta, modin TV, ja muissa kameroissa taitaa olla S. Ainakin tuossa Nikonissa se on S. No niin, mutta sillä ei ole sinänsä mitään väliä, kunhan löydätte, että mistä sitä säätää, mutta nyt se, että miten se vaikuttaa siihen kuvaan. Eli pitkä valotusaika päästää enemmän valoa luonnollisesti sinne kennolle, eli kuvasta tulee kirkkaampi. Mutta ongelmaksi tulee, että myös kaikki liike näkyy siellä. Eli se ei pysäytä liikettä, jos otetaan 3 sekunnin valotusajalla kuva, niin siinä menee 3 sekuntia sitä valoa sinne kennolle ja pystyy ottaa aika pimeässä kuvia, mutta silloin kaikki liike, mitä siellä on, siinä tapahtuu siinä objektiivi eessä, niin se myös tulee sinne semmoisena, tiedätte, liikkuvana kuvana. Nopea valotusaika, niin sinne menee vaan vähän aikaa sitä valoa, se voi olla vaikka sekunnin tuhannesosa se valotusaika, mutta se taas pysäyttää liikkeen, eli sitä voidaan hyödyntää. Esimerkiksi urheilukuvauksessa nopeat valotusajat tai luontokuvauksessa lintu lentää taivaalla, niin tarvitaan nopea valotusaika, että sen saa pysäytettyä sen liikkeen ja siitä tulee tarkka ja niin kuin kiva katsoa siitä kuvasta. Eli se sulinajasta, se on ensimmäinen meidän valotuksen kolmiosta. Toinen on aukon koko. Eli nyt kun se peili lähtee sitten pois tieltä ja menee takaisin, niin sinne menee valoa. Mutta se vaikuttaa, että minkä kokoisesta aukosta sitä valoa menee sinne. Aukon koosta pitää tietää oikeastaan se, että sitä mitataan F-arvoina tai F-stoppeina ja sitä säädetään kameroista modilla A tai AV. Riippuen vähän AV on Canonissa ja muissa on A. Sitten siitä pitää tietää se, että se F-arvo niin käyttäytyy jollain lailla. Siinä on silleen, että mitä pienempi se F-arvo on, niin sitä isompi se on se aukko.
ja mitä isompi aukko, niin sitä enemmän valoa pääsee sisälle. Nyt tässä putkessa, millä mä kuvaan, niin siinä on pienin F-arvo on 2,8 ja se on aika hyvä. Yleensä perusputkissa on 3,5, näissä kittiputkissa suosittu perus 50 millinen putki on 1,8, niitä on myös 1,4 ja 1,2, mutta se 1,8 on jo tosi hyvä. Ja ne on hassun näköisiä ne arvot sen takia, että ne tulee 4/2 potensseista ne arvot, että mitä nyt on. Eli 4/2 on 1,41 jotain, ja siitä tulee F 1,4, ja sitä 4/2 toiseen on 2 ja näin poispäin, eli F2. Aina kun mennään yhdellä potenssilla tavallaan ylöspäin, niin valon määrä kaksinkertaistuu. Siitä nyt ei tarvitse sen enempää tietää tai ymmärtää sitä, mutta jos on matemaatikko ja ymmärtää helposti ton, niin hyvä homma. Eli jos helpottaa muistamaan, niin voitte verrata vähän niin kuin silmän pupilliin tätä, että kun olette pimeässä, niin pupilli kasvaa, ja kun olette valoisassa, niin se pienenee. Eli samantyyppinen juttu. Ja nyt kun niissä valokuvissa olette nähnyt sellaisia hienoja sumeita taustoja, niin se johtuu tästä aukon koosta, tai siihen lopputuloksen päässään aukon koon kautta. Eli mitä isompi se aukko on, sitä enemmän menee valoa, ja myös sitä vähemmän on syväterävyyttä. Eli syväterävyydellä tarkoitan sitä, että mitä pienempi se on, niin silloin kun mulla on tässä joku objekti, niin sen tausta on sumea tai semmonen, sumea. Ja mitä isompi on syväterävyys, niin sitä pidempi alue niin kuin syvyyssuunnassa on terävänä. Mitä isompi aukko, eli pienempi arvo, niin sitä vähemmän on syväterävyyttä. Ja sitten taas jos on iso aukon arvo, eli pieni aukko, tosi pienestä pisteestä menee se valo sinne kennolle, niin sitten tämä syväterävyys on erilainen, eli isommalla alueella asiat näyttää terävältä. Eli nyt nämä aukko ja sulin-aika liittyy yhteen tässä meidän kolmiossa sillä tavalla, että mitä isompi aukko, niin sitä enemmän menee kerralla valoa sisään. Ja mitä enemmän menee kerralla valon sisään, niin sitä vähemmän tarvii pitää auki sitä suljinta. Eli mitä pienempi aukko, niin sitä isomman sulinajan sitten tarvii tarpeeksi hyvin valottuneeseen kuvaan. Ja näillä voi kikkailla. Jos haluaa tietynlaista efektiä, haluaa vaikka ottaa pimeällä pitkän valotusajan kuva jostain moottoritiestä. Niitä on hienoja kuvia, että siellä menee autoja ja niiden valoista jää vaan semmoisia juovia. Niin sit voi mennä ja ottaa pienellä aukolla, eli isolla aukko-arvolla, isolla F-arvolla ja sitten pitkällä sulinajalla vaikka 10 sekuntia laittaa siihen suliajaksi, niin voi ottaa kuvaa ja katsoa, että mitä tapahtuu, että tuleeko tarpeeksi valoisa siitä kuvasta, onko ne siistin näköiset ne viivat, mitä sinne piirtyy. Eli kolmas näistä. Ensimmäinen oli sulinaika, toinen oli aukon koko ja kolmas on iso arvo. Käytännössä tarkoittaa sitä, että kuinka herkkä se kenno on valolle. Tämä on ehkä kaikkein vaikein käsittää näistä kolmesta jutusta. Noi pystyy aika maalaisjärvellä noin aukon koon ja sulinajan käsittää, että mitä isompi on aukon koko, niin sitä enemmän sieltä tulee kerralla sisään ja taas mitä kauemmin luukkua on auki, niin sitä enemmän kerkee tulla sisään tavaraa. Mutta tämä iso arvo on ehkä vähän vaikeampi käsittää. Eli kennon herkkyys valolle, mitä isompi iso arvo, niin sitä herkempi se kenno, eli sitä vähemmän valoa tarvitaan. Eli pystytään kuvaamaan pimeämmässä, hämärämmässä. Eli tästä vaiheesta tarvitsee ymmärtää vaan, että pimeässä, hämärässä kuvatessa kannattaa vähän säätää sitä isoarvoa isommalle ja valoisessa niin pienemmälle. Se ei ole mikään niin kuin kaiken kattava taikasana se iso arvo pimeässä kuvaamiseen, koska siellä tulee semmoinen, että jos sen säätää liian isoksi, niin sitten sinne rupeaa ilmestyä semmoista kohinaa sinne kuvaan. Eli semmoista vähän niin kuin rakeisuutta, ja että se ei ole enää kivan näköinen se kuva, ellei sitä nyt käytössä jonain tehokeinona, mutta perusidea tämä. Eli sitä ei kannata ihan hirveän isolle säätää. Ja tässä mun kamerassa esimerkiksi, niin iso 800 on ihan ok, siitä sitten pienemmälle, niin varsinkin jos on semmoisia hämäriä kuvaustilanteita, että siellä on, huomaa, että siellä on värejä ja näin poispäin, niin se rupeaa menee jo vähän liian rakeiseksi. Mutta sitten esimerkiksi jos tähtiä kuvaa, niin sitten sitä voi ihan reippaasti pumpata ylöspäin sitä isoa, niin saa tähet paremmin näkyviin. Vähän riippuen kamerasta, uusissa hienoissa, kalliissa kameroissa
sen voi viedä tosi ylös, sen iso arvo, niissä on hyvät kohinan estot sisäänrakennettuna, mutta sitten taas halvemmissa, vanhemmissa kameroissa, niin sitä ei kannata. Tämäkin rupeaa olla aika vanha kamera, ja sen takia sitä ei kannata tässä ihan hirveän korkealle pumpata. Okei, eli kun se iso arvo kaksinkertaistuu, niin kuva kirkastuu puolella. Se on se perusperiaate. Ja yleensä kameroissa se iso arvo on 100-joitain tuhansia, 6400, jossain pystyy pistämään siitä yli, jossain ei ihan niinkään paljon, jossain voi mennä vähän sen 100 allekin, mutta se on se peruste. Ja 100 on semmoinen niin kuin päivävalossa, kun kuvaat, niin oikein hyvä ja 200 vielä on hyvä ja 400 on vielä ihan ok. Ja se 800 rupeaa mulla olemaan tässä siinä niin kuin semmoinen ihan fine, mutta et siitä en enää hirveästi, en enää 1600 sitä nostaisi. Ja niissä kameroissa voi olla väliarvojakin siellä, eli voi olla 120 tai 140 ja 160 ja näin poispäin. 3 asiaa, jotka liittyy valotukseen, on sulinaika, aukon koko ja iso arvo. Eli vielä kertauksena. Sulinaika määrittää, että kuinka kauan luukku on auki, kuinka paljon tavaraa pääsee sisälle, eli valoa. Aukon koko määrittää sen, että kuinka paljon kerralla menee sisälle. Jos on isot ovet, siitä mahtuu monta henkeä kerralla. Jos on pieni ovi, niin siitä ei mahdu kuin 1 valtteri kerralla. Ja iso arvo taas olisi kennon herkkyys valolle. Eli mitä isompi iso arvo on, niin sitä herkempi se on valolle se kenno ja sitä helpommin saat pimeässä tarpeeksi valoisia kuvia. Jes, tässä kaikki tällä kertaa. Ensi kerralla käydään sitten vähän kehittyneempiä asetuksia kamerasta, valkotasapainoa, tiedostomuotoa, niin edespäin. Niitä ensi kerralla. Mun kuvia löytyy Instagramista. Seuratkaa myös Twitterissä, Finnish Visuals kummassakin käyttäjänimenä. Hyvä jos tykkäsitte. Jakakaa, kommentoikaa, tykätkää videosta, tilatkaa kanava. Mun nimi on Valtteri Suomalainen. Tässä kaikki tällä kertaa ja hyvää päivänjatkoa.